Let's write this elevator at Kiivarinkatu 2. Eiku 1. 1B. A. Let's write this elevator at Kiivarinkatu. What the heck? Ylöspäin, vaikka me ollaan alimmassa kerroksessa. Ai niin, mutta se tarkoittaa, että tässä pääsee vaan ylöspäin. Joku ajoi sillä. Ilman, mutta me ajattelin, että miten se voi tulla alhaalta päin, kun me ollaan alimmassa kerroksessa. Täällä on meidän parkkihalli, mikä on aika huomas. Vau, kiva näköinen. Joo, täällä on. Joo, hei, mennään. Oi, toi on tuolla meidän välissä. Aha. Ette oikein mennyt sinne. Oho, hienoa. Olen mie mennyt, siellä on meidän häkkivarro. Missä on meidänkin. Seuraava tarkastus 2006. Ollaan vähän ajasta. Oh, next inspection 2006. But this year is 2016. What the hell? The elevator has not been maintained, so I will fucking go out on this. This is a piece of shit. 8 persons from 630 kilograms, 1000, age 70149. Please, I want to go out because this elevator has not been maintained on 10 years. Aivan ihan kivat nää Niin. Ei tuolla on uusi lamppu tossa. Onks täällä hissi oikeastaan rakastettu joskus? Tää on sama vuonna kuin tää talo valmistui 2000. Niin, mutta onks täällä hissi rakastettu niinku 2010-luvulla kuitenkin? Minä tiedän. No siis mä lähden vittuun täältä. Mä en tykkää vaarallisesti. Ei, kyllä tää on niinku, täällä on tarkastettu, mutta ne ei oo tota lappua jättäneet tuohon. Niin. Okei, kuka se nyt on?